saattaa mennä free to play pay to win. Niin free to play se silti on. Niin niillä saattaa mennä niin kuin liikevaihdosta niin kuin joku 60% siihen asiakashankintaan. Joo. No on se jo ihan. Niin, niin kuin toi ei niin kuin se perustuu liiketoiminta ja niin kuin kasvu ja sen firman valuaatiot ja kaikki siihen, että niillä vaan niin kuin koko ajan kasvaa se käyttäjämäärä. Mä en ole kyllä kuullut kenenkään ikinä pelaavan sitä Shadow Legendsia. Se on kaikkien YouTube-ettajien mielestä ihan vitu hyvä peli. Niin on. Kaikki sanoo, että ne ei striimaa sitä. Oho, nyt tuli aika vitun kova aika muuten. Samalla skriptillä kaikki jotain.